Se on terve. Terve ja hyvää viikonloppua. Katsotaan, jos tosta saisi vähän pelattua tätä peliä taas. Vähän krapulainen olo, mutta onneksi tää nyt ei oo mikään Sekiro, että se niinku menee naama ihan vitun mutkalle, jos tätä vähän kusee. Jatketaan se. Mä en tiedä, pitäisikö meidän tehdä nyt vähän sitä main missionia eteenpäin tässä. Mitä muistikohtaa tai muistikuvaa, että mihin me jäätiin tässä. Twould seem we've a need to visit the palace. Let us make for the palace, that you might investigate Minister Allard's chambers. I dare not enter the palace, but I would fain escort you to the castle entrance. You have a... Ei vittu, depositti, withdraw. Me varmaan tarvitaan se... Ai vittu, kun niskat kipeät. Mitä meidän piti nyt ottaa? Toi. Mitkä ne on ne housut? Ei work. Oi. Ei tarvii sitten saatana tapella siellä porukan kanssa. Ehkä. Katsotaan. Mitä vittua? Eiks mä ottanut niitä housuja sieltä äsken? Sori, mä nyt vajottelen tässä. Kyllä mä otin. Mitä vittua nyt? Mitä helvettiä? Ei kun täällä ne on. Ei tota. Kun give viral. No niin, hyvä nyt. Ja equip. Mikäs se oli se meidän questi sitten? Niin tää oli se muija vaan. Jadate Orbi. Toi on siltikin tuolla. En mä tota nyt. Meillä on, joo, meillä nyt on se päällä. Ja hyvä päivä, niin me ei sitten hyökkää päällä. Ehkä toivottavasti. Jos sen nyt on niin energisen kuuloinen tällä hetkellä, niin on vähän krapulaa kyllä sitten päällä, että ihan tiedäks. Mä tossa ostin nyt vähän bissää, että pitää saada pari alle, niin ehkä sitten taas lähteä kone käyntiin. Miten tää tuntuu nyt paljon smoothimmalta tää kaupunki? Beg pardon, sir. But you are the Arisen, are you not? Captain Brandt bade me ask aught of you, if you would hear it. However, it is a matter best kept from prying ears. Might we not move to a more discreet location? No, mennään sitten.
Firstly, pray, take this. 'Tis a regalia sword. One of the kingdoms. 'Tis my duty to guard it. Yet, Miksi tää hiiri I've tulee stolen tähän it from the keskellä masquerade aina? hall where 'twas on a duplicate now rests in its place. And I must beg you to keep the true artifact hidden, lest the ruse be discovered. Generations of Amundian rulers have wielded it, though not in battle, of course. 'Tis a ceremonial weapon for use in parades and the like. Yet, Disa's disdain for tradition has seen the blade suffer. 'Tis fractured and has lost much of its former luster. Captain Brandt is of a mind to restore it, so that it might serve as a symbol of your authority, Sir Arisen. Indeed, when the time comes for you to announce your ascension, having this sword at your hip would doubtless elevate your standing in the eyes of the people. And I must confess, having watched over the blade for many a year, I've grown rather fond of it. I should be well glad to see it restored to its former splendor by your hand. My hopes for our kingdom and its treasure go with you, Sir Arisen. I bid you... What is the sword? Ah, okei. Niin siis se on vaan blade, okei. Just a blade. Kohta sitten nähdään, että saako täällä olla. Se on varmaan tuo ylhäällä jossain. Mitäs tässä nyt pääsee yläkertaan? Tuolla. Onks mä vaihtanut asetuksia vai miksi tää nyt pyörii näin saatana smoothisti? Mitä mä oon tehnyt tää? En tiedä. No. Krapulainen sormi ei melkein päässyt saatan rappusesti. Jotain nippelilorea taas. En jaksa lukea kaikkea. Mitä? Eikö se tää ollut? Mun pitäis päästä nyt sinne sisään sitten. Pääseköhän tosta takapihalta jostain? Ei oo auki tuo. Menee taas säätämiseksi. Onkohan tää vessa? Näyttäis vähän siltä. Nehän oli linnoissa silloin linnoissa niin oli sitä seinää vasten ja sit sieltä meni semmonen putki käytännössä vaan sitten pihalle, mistä se paska sun muu valui sitten. Missä me nyt ollaan? Fuck.
Joo, mä veikkaan, että tuolta ylhäältä pitäisi jostain päästä. Jaa, se ei suostu. Ei suostunut mennä siitä. Siis tää on tää, joo. Kyllä. Mistäkään helvetistä sinne pääsee? Kun se on niinku tossa suoraan ylhäällä. Jaha, massii. Otetaan toi camping kitti. Ai vittu, ne on faara. Miten helvetis mä niinku pääsen tänne? Tosta niinku pitäis hyppää. Mut sitten mä tiedän, miten mä niinku pääsen tohon. Mitä helvettiä? Mitähän täällä niin oikein taas tapahtuu? Noniin. Älä vittu ne, saatana. Näinhän tää menee. Easy peasy lemon squeezy. Sir, how can I be... Mitä? What the fuck nyt? Mitä vittua? Vai pitääks tonne mennä illalla? Oi saatana. Ah. Mä pääsen hyvin ulos, mut sit mä en pääse enää takas. Oi saatana, saatana. How can I help you? Luetaan nyt se questi uudestaan. En nyt halus jäädä taas jumittaa. Okei. Eli se on yöllä. Vittu. Olisikohan tää missään Täällä ei penkkejäkään missään, missä vois istua. Ei kun niin, tässähän oli se yksi penkki. Eikö se ollut tässä jossain? Missä se oli? Täällä vissiin jossain. I have been waiting for you, Arisen. No nyt taas upea tulee aika paljon. No joo, antaa olla. Pari kertaa. No niin, nyt vois mennä. You are the Arisen, yes? The captain gave... Follow me! Tähänkin. Follow me. Follow me! Follow me. Follow me! Follow me.
Kun ei pysty edes juosta, kun se tuo B-nappula Follow tulee. me. Follow me. Follow me. Ah, saatana. 'Tis best you move along. Should one of the other guards spy, pray be cautious, Your Majesty. Your Majesty. No, mä nyt ainakin tiedän jo valmiiksi, että mistä täältä pääsee. Ei tarvii sit rupea pimeällä etsiä mitään. Follow me. Ei vittu, mä arvasin. Mä niin arvasin. Ei saatana. Pakko vaan mennä uudestaan. Joo. Hello me. Ei vittu hypitä sit yhtään. Mä en tiedä, onko tää oikea reitti, mutta... What business could be so pressing that I must be summoned at this late hour? I would not What presume the to know. fuck? Mikä toi oli? However, it must be a highly sensitive matter for the regent kin to request a private audience. Or perhaps the boy has finally grown wise to the benefits my favor can bring. My lord. My is lord. not over here. Oh, unwring your hands, you fool! As if anyone in this palace would dare say a word against me. Now, if Wilhelmina calls, tell her to await me in my chambers. I will return. Elder Scroll. Search. What? Pitääks tää oo se? Mitä vittua nyt taas? Someone... Find someone to repair a Naulat regalia sword, okay. Ah. Katteleekin, että onkohan toi. Surely none more important than... Indeed. But that, Your Grace, would be better discussed in the presence of your mother. Repaired pack. Well, well. We meet again. Is this stealthy business becoming a habit of yours? Jennifer. Oi! Who goes there? Who's there? Tut,
tut. Now, this just won't do. How's a lady supposed to work with all these interruptions? Oh, it is you, Lady Wilhelmina. Mm-hmm. Do excuse us. We thought to enjoy a little fresh air. Though we had hoped for slightly more privacy, if you catch my meaning. Apologies, milady. But might I ask the name of your companion? Are you sure it would be wise? Such knowledge has been known to cost a man his head. Understood, milady. If anyone asks, I shall say I saw naught. Niin, pidä omalla tietonos vaan. Muuta lähtee päät pyörimään. A narrow escape. You should count yourself lucky that he was so easily flustered. Is that all you have to say for yourself? 'Tis sweet of you to mind your manners, but such niceties won't get you far with me. Something tells me this shan't be the last I see of you. Perhaps you'll be good enough to repay me when next we meet. Vähän jalkahierontaa, eiks niin? Repayment is here. Joo, nyt pitäis mennä. Laitetaan nyt Suomen tien nää itemit helvettiin. It seems you've made a discovery regarding the false sovereign. Nyt taas vähän pätkäs. Might we not complete our delivery while we're here? We need only pass our burden into the hands that await it. Right you are. Methinks this will be of interest to Captain Brandt. Shall we go inform him? Yeah. I take it you've some business with this person. Then pray, follow me. Ai tossa on arkku, mitä helvettiä. Over here if you would. Here we are. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your Majesty's claim as a true arisen. I know this sigil well. 'Tis the crest of the neighboring country of Batal, a land with which Vermin has no official dealings at present. Let me see. It reads, "True to our word, we offer you the power of the Godsway. Pray make haste in securing Melv, that all might be made ready ere our plans are set." A meager clue, to be certain. Though, 'tis clear that the Queen Regent conspires with Batal. Though the political situation is stable at present, much blood has been spilt between Vermund and its neighbor in the past. I fear such a partnership would only portend the drawing of more. At any rate, 'twould seem our search has led us to only more questions. Chief among them, what is meant by securing Melv and this Godsway? I will investigate these matters as best I can. In the interim, only once we have a fragment of the Queen Regent's plot can we begin to thwart it. And ere it slips my mind, pray, take this. Perchance it will help speed you on your way to Melv. Queen Regent. Mikä ring off? What? On maximum amount weight, okay. Weight kive. Issa appears to be working in concert with this Phasus fellow.
But what precisely is their aim? Miksi nää kaikki main questit on tässä kylässä? Mä en niinku siis niinku... Onks tässä nyt mitään järkeä? Shall we visit the manor, as the maid bid? Follow me, master. I shall guide you to the location. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. No, seurataan sua sitten. Tämähän on ihan hyvä, ei tarvii. Hei, mitä? What does this say? Kun mä halusin Shall we take a vittu closer look? juosta, älä nyt mene istuu sinne. En tiedä, onko mä sanonut, että miten vitun ärsyttävä tää juoksunappula on, kun se on samalla ok. I've heard that jailers are paid a pittance, despite the hardships of their work. Then a bribe might avail us, should the time come. Oh, you came, sir. I must confess, I feared you would not. Pakko ottaa yks pisse vielä. Pitää ehkä vähän... But I forget Vähän myself. hyvää mieltä You päällä. must be wondering why I asked you here. I should like to speak with an acquaintance of yours, a child with whom I espied you conversing. She is the spitting image of my young master, you see. It is my hope that she might take his place for a time, thereby granting him a reprieve from his sorry situation. Diana, would you paint my mother a criminal? Perhaps I ought to be the one to Mitä mä explain. katon nyt? Young master, I meant no offence. Diana has the right of it, though the situation is not nearly so dire as she makes it sound. I seek only the freedom to leave my own home. My mother is bedridden, you see, and her mind is not so sharp as it once was. Whenever I am absent, she grows terribly distressed. By leaving a look-alike in the house, I hope to ensure her peace of mind while I attend to matters of my own. Would you be willing to lend your assistance? Splendid. 'Twas in the slums that I witnessed you speaking with the girl. Would you be so kind as to bring her here? Ja slumpi. Tehdäänkö mä nyt edes oikeet questia? Toi pitäis jollakin blacksmithillä vielä tuo. Locate Ulrika and see how she fares since... Missä tää on niinku? Missä tää muija on? Miten mä voin niinku tietää missä tää on tää muija? Lukeeks tässä missä? Ulrika chose to leave Melva behind, in the hope that she might protect her people from wrath of the Queen Regent. Ei mitään hajua mistä olisi. Ja mikä tää on? Missä tääkin voi olla? Tää niinku kertoo ihan helvetisti. Tästä ei oo mitään hajua mikä tääkin on. Escort the ox cart. What? No, tehdään tää sitten. Eikä siinä. Kato nyt päästä. Mitä? Eikö sä oo tässä?
Vaikka se tuo vallin päällä? Käydään kattoo tosta vallin päältä. Olisiko täällä? What? Ei ku vittu, onko se tossa? Se on tossa tornin päällä vissi. Pääseekö tohon mitenkään? This is generally used as a material. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. What the hell? En mä tajua. Tai sit se on jossain tuolla sisällä alhaalla. No joo, antaa olla. Tehdään tää questi nyt. Let's do the quest. Yes. Oh, kato. Oh, I'd not have thought we'd find one here. Our collection grows. Interesting. I shall have to inform my own master of this. Slummeihin pitäis mennä, eikö se jossain täällä vissiin oo sitten? There's a ladder here. We ought to put it to good use. Let's go to the slums. Jollekin tytölle vissiin piti puhua. Nyt on kyllä yö, niin... Let me get that. Your pockets look... Don't think your one found its way inside the common quarter just the... Farming might look... I could do with a few more hours sleep. Jaa. No ootetaan aamuun sitten. Täällähän sitä kapakkaa oli niissä. Got something for me? No ei se toi oo. Well met. This, I assume you'll be starting off with a mug of the good stuff. Pleasure doing business with you. Good business. Missä se tyttö on? Onkohan se Hi, täällä? I was hoping you'd come by so I could thank you again for all your help. Hmm? You wanted to ask me a favor this time? All right. How can I help? Noniin. So, this noble boy wants me to pretend to be him? I'm not sure that'd work. I mean, I don't know the first thing about being a noble. Besides, are you sure we can trust these people? It all sounds a bit fishy to me. All right, I'll do it. But if I'm not very good at it, it's not my fault, okay?
Hyvä. Seuraas tyttö. Shall we bring Miss Daphne to see Master Sebastian? I know where that person can be found, Master. This way. You have our gratitude. Lead the way. Toi mun apuri saisi olla kyllä vähän isompi, jos sä It's clear haluaisit. you're not interested in arriving at our destination, so I'll hold off on guiding us there for now. There will be other opportunities to lead. For now, let us follow. Magic Archer. 'Twas in the slums that I Noniin, tänne nyt sieltä. Hyvä. Look, Kiitos. young master. She's here. Indeed. I could be staring into a mirror. Diana, will you dress her and instruct her in her role? Onkohan se sen kaksonen tai jotain sitten, koska toi on vissi, se ei tiennyt edes toi muija vissi, että ketkä se vanha. As you wish, young master. This way, if you please, miss. What a kindness you've done me. Now I can go and fetch a gift for Mother. I'm hoping a little cheer will aid her in her recovery. And a flower from Melve seems just the thing. She was born there, you see. No doubt her days would be brighter with a memento of her old home by her bedside. All is ready, young master. You need only finish your preparations for the journey. Onkohan sillä kun dementia ton äidillä tai jotain. You know, the roads around Malthus, I heard the safest way to get there is to carry something that reeks of Cyclops with you, because it'll scare all the monsters away. Cyclops. The lands around is not only poison the plant. Jaha. Oiskohan joku silmä sitten tai jotain? Kykloopin silmä tai joku messi. Missä se on seuraava paikka sitten? What the fuck? Ohoja. Mitä mun pitää katsoa? Help Sebastian prepare for his journey to bring him something that reeks of Cyclops. Cure the debilation and blight and sleep, okay. It seems Master Sebastian is lacking a few supplies. Shall we gather what springs to mind? Eli käydään kattoo, jos mulla olisi olis tuolla joku kyklopisilmä tai jotain. Ja sitten se sleep ja mikä vittu se muuta on. Withdraw. Joku itseas otetaan depositti. Mä haluan nyt nää heittää helvettiin täältä. Turhaa messissä. Ei tota pitänyt tonne heittää vittu. Fruit wine. Withdraw. Withdraw. Mikä se oli? Sleepia.
What? Otetaan tommonen vaikka, mä veikkaan, että se on toiminta. Toi otetaan pois. Combine items. Mitäs se oli sitten? Ei tää. Mikä helvetti se oli? Onkohan muu tässä mitään semmoista? Tää se oli. Joo. Eikö se toi ollut? Sleepy ja... Vittu tehdään toikin. Ei sitten me... Siihen, et joutuu sitten juosta saatana täältä. Tehdään vaikka mitään täällä. No, katsotaan jos noin riittäisi. Tai sit... You. Yes, what? Mihin se vittu poika sit meni? I hear the safest way. Niin mihin se poika meni? Eikö tuollahan se? Well then, I must confess, I feel rather uneasy. This is my first time leaving the city. I only hope I've not forgotten anything of import. You think I ought to bring some medicine and monster repellent with me? What precisely would you suggest? Ei kun... Let's see. I almost forgot. Mikä se nyt oli? Mitä se nyt halusi? Blight and sleep, okei. No niin, joo, kyllä. Well then, I must confess, I only hope I've... You think I ought to bring some medicine and monster repellent with me? What precisely would you suggest? Eikö se toi ollut? Joo. Ja toi. My thanks. I'm certain these will come in Mä useful. toivon, että tää toimii. Now, I Kohta really must saatana be going. kuollut Wish me tää luck. poika. No, sit Take se on... care, young master. Come back safe. Thank you Silmä for your aid in heitättiin. all of this, sir. I shall see about procuring you a suitable reward, so pray do come visit us again. No niin. Sebastian set out for the Melbourne. Okay. That's good. Wait a day or so. Okay, nyt pitäis niinku... Odotetaan sitten. Kato, se ei oo kuollut. Mitä vittu? Oh, sir,
The young master has not returned. Aha. I beg you, find him and bring him safely home. If aught were to befall him, I shudder to think. You'll help him, won't you, Arisen? Of course. Noni. Älä nyt sano taas silleen niinku, että hei, se on vaan jossain. Ei vittu, tänne pitää vissiin mennä nopeasti, kun toi aika. Se on vaan jossain siellä. Missä helvettiin se vois olla? Me otetaan kyllä kärryt, vittu, mä en tonne saatana juokse, se on ihan vähän. Mut jos nyt se ei mene se kärry tästä, niin sitten vittu mä kuusen ihan täysin. Me ei voida jäädä oottamaan tota. Ah, excellent find. Ei voida jäädä oottamaan, koska muuten se kuolee sitten tai jotain. Apologies, but I can't offer you a ride, sir. No, sit juosta. Ei vittu. Mitenkään pitkään saa. Siis sehän on ihan saatanan pitkällä. Tonne asti pitäisi juosta. Mut jos mä venaan nyt, niin sit se on yhtä kuin kuollut se dude. Ihan 100 varmasti. No, juosta. Kyllä me pärjätään. Mä tein jotain väärin vissiin. Onneksi nyt ei oo heavy päällä, niin pystyy aika hyvin juosta. Would you care to behold a forgotten rift stone, as yet undiscovered in this world? Then follow me, it isn't far. No, mennään. I know precisely when a curative is needed, Master. If Master Sebastian is yet to return, perhaps we ought to make for Melv and search for him. I've a rough idea of where our destination lies. Siis se näyttikö se Shall I tän? show you there, Master? Oh jaa, näyt. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Seems there are wolves on the prowl. Fire will prove effective against this foe. Vittu nähätiin. No, näytä. No niin, Redrick, näytä reitte, saatana. I'll collect that. You needn't trouble yourself. Blaze Fang. What the fuck? Eikö niitä on toi? No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say. I grant your weapon a magical boon. Show me the way. This is the way. Leave the finding of equipment-enhancing materials to me, Master. Miksi tää tulee? No joo, show me the way. Let us return once we've grown tired from our labours.
see what you're made of. Katos vocation. I'd wager there's ought to be found here. Ah, Let us ponder how best to proceed. Miten mä oon missannut ton stone, mikä tässä? Ei kun en ookaan. Yeah, show me the way. Jos me oltais ootettu tos aamuun, tietsä, niin mä veikkaan, että se ois varmaan delannut se saatana poika sitten. Ei halus menettää mitään porukkaa. Tää on niin hauska, tää on vaan niin helvetin hauska tää. Over so soon? Why, we seem to have come through unscathed. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves with every Show battle. the way. Brother, show the way. Redrick. I grant you lightning's fangs. I shall fly to your aid, master. Tää on vähän liian pieni kyllä tää mun tankki. Mimmi on liian pieni tähän tankkaamiseen mun mielestä kyllä. Tässä ollaan isompi tyke. Ei tarvii enää saatana leikkiä noittenkaan kanssa. Pystyy vaan ottaa saman tien. You'll not live to regret this. Really now, what are you doing? Do be mindful of your surroundings. Tää on ihan puhdas aimbotti tää saatana klässä kyllä. Ei kyllä haittaa. Could you come over here? If we mean to continue to our destination, then permit me to alter our route. We've a shorter one available to us. Aha, no niin, hyvä. Oi, tää on muuten oikeesti hyvä. Alter our route. There's something down there. Is it safe to descend? Tää on oikeesti hyvä. Tää on ihan oikeesti ihan pirun hyvä juttu, että et sä niinku... Tää näyttää reittimeen. Tuli vähän jännä kakka äsken, tippuuko kaveri saatana. Just yonder looks to be a good spot for harvesting ingredients. No harm in picking a few. Joo, tästä pääsee vissiin. Vittu se muuten, siis hän vetäis tästä suoraan. Jumalauta, ei tarvinnut lähteä kikkailemaan. No niin, tulkaa tänne nyt sieltä. If Master Sebastian is yet to return, perhaps we ought to make for Melve and search for him. I can guide you to the vicinity of our destination, Master. You have our gratitude. The enemy's ranged attackers are the ones we ought sooner fell. Understood. Let my magic grant you. Tää on vielä ihan pirun kova, kun tää ei vielä mitään staminaa. Tää on ihan perusiskuka. Ihan pirun kova. Helvetin mukava. Vittuja taas susi. Quite enough.
did my best to match your skill, Master. Have a gander at my wares. You shot. Sell. Toi pystyi myymään. Jasper. Regret it. Mitäkään tällais myynnissä? Paskaa. Paskaa. Hope to see you again ere long. Tää on low level screen. A flawless execution. Let us aim for greater precision with our next attempt. Follow me. Yeah, coming. Helppoa kuin heinäteko. Mä haluaisin nyt jotain Dragonia vastaan koittaa. Tän klassin kanssa. We're going this way now, I suppose. I see a ladder ring, but we can't reach it from here. We'll have to get up there and drop it down. Nythän me voidaan kokeilla toimiiks tää. If Master Sebastian is yet to return, perhaps we ought to make a Yes. move No and niin, search hyvä. for him. Nyt saadaan jotain I've vitun a rough tekemistä. idea of where our destination lies. Shall I show you there, Master? You have our gratitude. Do not waste this chance. Must press home our advantage. Oi. Focused attack will end Tää on this ihan battle. godlike, jumalauta. Mitä vittua? Kaikki päähän, vittu katsotaan. Tarviiks tässä niinku edes yrittää enää vittu tehdä mitään? Oikeesti Let our foes cower before lightning. Arisen, are you all right? Se oli läpihuuto juttu. Oho. Hyvin ne on kyllä tehnyt tän Magic Archerin kanssa taas. Siis ykkösessäkin se oli ihan saatanan voimakas. Tykkäsin pelaa sillä. Sillähän mä vaan soolasin. Mulla oli vissiin oma Right, just follow me. oma toi petti vaan messissä. Vittu ykkösessä. Loppuu se saatana kiljuminen siellä ilmoissa. Voi helvettä, nyt tää taas rupee tulla pimeätä vissiin. Ei hyvä juttu. Perhaps this will seem of little consequence, but some masters rearrange their party in the Dogma act. One such a risen is me. Some of our foes are proficient at ranged attacks. They will prove most troublesome if not dealt with swiftly. I am well aware of the particulars. Johan lähtee. Johan lähtee.
jaksa juosta kyllä tässä. Follow me. Jos me oltais odotettu, niin siinä olisi mennyt päivä. Se olisi ollut huonompi. Noniin, Redrick, näytä. Show me the way. Show me the way. The way. Follow me, Arisen. Jumalauta, vediks mä sillä koko vitun setin ajan? You have my protection. I grant your weapon a magical boon. Se oli se saatana fireballi, minkä mä vetäsin, et tiputti kaikki vissiin. Ei ihmeessä mä näitä ottanut. Ehkä mä en silloin tajunnut, että noit saat olla ihmeessä. Reckon you can do as you please, eh? Not compared to a real Let me get that. Mä toivon, että joku iso bossi tulee. There can be no harm in bringing this along. We'll find a use for it, I'm sure. Redrick. Toivottavasti ei olla liian myöhässä. I fear I'm Ai, sä oot poisoned. siellä. Please, you must help. Could you come over here? We've Ai, sä oot arrived, I poisoned. see. That's a relief. I fear I'm poisoned. Onneksi Please. mulla on. Thank you. Never did I dream those plants were poisonous. I suppose I was rather careless. You have my gratitude, but do excuse me. I'd best make for home. Me seivattiin se. Se hard knock life. Come on then. Let's dance. Come on then. Let's dance. Let's dance. I don't want to dance, I just want to kill you. Ai niin, meillä oli tääkin. A fine place to harvest some ingredients. Shall we see if there's aught to be found while we're here? Apologies, but I can't. Hyvä, mehän voitais käydä täällä sitten vähän. I've a selection of wares that should... Mitäs täällä oli? Täällä... Ring of Aggression. Order, please.
Hope to see you again. Hope to see you again. Kivan näköinen staff. I happen to understand Elvish, Master. I expect you'll find my talents useful should we encounter another speaker. Kissanainen. Username Pickle Rick. Joku kattonut vähän vissiin mikä helvetti se sarjan nimi on. Rick and Morty, niin. Rick and Morty. Joku kattonut. Se oli muuten aikamoinen jakso se Pickle Rick. Sehän There's a ladder here. We ought to put it to good use. Me voitais Here at the inn, I get so few customers, you see, that I can manage both roles myself. But enough of that. At me. Ei mitään. Toi. No niin. J-boat. Toi. Tää on ihan god tier. Tää sä pystyt oikeasti vetää. No sä pystyt käytännössä vetää tommoista 2 tommoista saatana isoa junttia niinku yhdellä iskulla alas. Mitäs meillä täällä on? Ei, ihan paska. Augment the strength and massive of pawns in your party. Toi on ihan jees. Heitetään nyt joku. Decreases the likelihood of being targeted by foes. Ei. Reduce the stamina. Tota me ei tarvita. Mä en nimittäin kiipeilemässä kehenkään tällä hahmolla. Onks täällä mitään? Counter slash. Ei. Kore. Kato. Ui. Oi, toi on muuten hyvä. Otetaan itse asiassa toikin. Siis tää on hyvä tää recovery curative magic, koska healerit sit pääsee helpommin lähteä tarvii spämmää. Okei, toi jos se pois on, niin se vittu, mitä mä oikein laittaisin? Laitetaan toi sitten. Carry-weight on kyllä ihan pakko. Vittu, otetaan tohonkin ihan sama. Kato nyt aika badassin näköinen. Did you need something? A good sleep will ensure we are prepared for the morrow. Mikäs täällä on? Skipped frameja tullut taas. Oho. 3 hyväksyttyä. To this world I return. Good morrow, everyone. Come, we've much to be getting on with. I hope you slept well. Kyllä se vissi on sit tehnyt tehtävänsä tää mun nainen. Joku vissi käyttänyt tankkina sit. Ihan jees. Niin mihinkähän se ois lähtenyt se Whatever it is, I'll have to hit. You a traveller? I used to be a sellsword, see? Here to ask all of me, Will this take long? Mä haluaisin tietää, mihin se muija lähti täältä. Siis se olisi niinku ihan helvetin kiva tietää. Koska se vaan lähti menee just sen takia, että nää ei saa paskaa niskaan. Niin mä haluaisin tietää, mihin se lähti.
My peace of mind depends upon your kindness, friend. Pray inform me. I can only hope she remains safe, and that the Queen Regent's web of lies ensnares her no further. Niin missäköhän se nyt sitten on? Mistä vitusta mä tiedän, että mihin se on niinku lähtenyt? Mä halusin ihan oikeesti tehdä sen questin. Where is the ring? Why must you do such a thing? I've never heard such nonsense. You'll get what's coming to you. Well met. Looking to me. Bye. Mitä tää on? The Ring of Deflection. A ring that grants power to the wearer. Wearer spirit resonates with the magic. Reduce damage taken from the slash attack. The purchase. Much obliged, sir. Ask. I ne'er stood a chance. Mä käyn oikein nopea yhden ölpin tosta lisää. Sitten jäi janonen maku suuhun. Saadaan petoa vähän kuristettua, kun otetaan vähän kaljaa tuohon krapulaan. Niin tarvii siitä sitten kärsiä sitä krapulasta enää. Mitäs meidän nyt pitäisi tehdä sit niin kun... Deliver the Jadate Orb. Niin, niin, mistäköhän mä löydän sit semmos. Pitäisikö mun googlettaa toi yksi quest? Käydään palauttaa toinen. Eiku, vittu niin. Mihinkähän se olisi lähtenyt sitten? Olisiko se mennyt tonne Border Watchiin? Tää on nyt taas näitä juttuja niinku, että... I don't know. Pitäisköhän sitä... Ulrika. Joo, mä käyn googlettamassa. Vittu, mistä se löytyy? Where is Ulrika? DD2. I saw Har Villages, okei. No, me päästään sinne sitten. Siis tääkin justiin niinku, että mistä vitusta sä voit tietää mihin se on mennyt. Mä ymmärrän, että jos se tulisi niinku... Siis mä tuskin ois ikinä mennyt edes tonne enää, siis niinku jos se niinku... Jos mä en ois oikeesti Siis sehän perkele on täällä. Se on täällä. Miksi mä olisin tänne enää halunnut mennä edes? Ei mitään järkeä taas. Otetaanko toi kärry nyt tohon main cityin? Mä haluan palauttaa eka sen questin ja sit voidaan mennä An ox cart ought to make our journey easier. Tukua hätä Would siitä. allow us to save our strength. Assuming we're not attacked, that is. Hei. Save it, cuz. This ox cart, I'll not take you anywhere till I've had my due. Oh joo, siinä on.
Satunto. Sitten mentiin. I follow my whims. Noniin. Let's mentiin. You! Mikä you? What brings you here? You. Tää vitu you aina tulee, tiiätsä? Oh, here we are. The ox cart made it without too much trouble. Mayhap we can employ a cart for our next journey. What do you think? Does this suit me? Yeah, sure. A trying time for... Katsotaan muuten, jos nää pystyis korjaa tätä muasetta. Welcome to Pure, and quality is what you need if you want to survive. So if we... Incant equipment, okei, se ei oo tässä. Kato perkele, mä saisin ton upattua. Mä haluaisin ton Dragon Breathin kyllä nyt, Sunstonea tänään. check the price, just remember, any one of these fine pieces will serve you well. Hope to see you again. Katsotaan ton Weapon Masterin tossa. Hey, got a blade? What needs fixing? Kato, joo, se on hyvä. Where'd you find this ancient thing? I can scarce see the steel for all this rust. But hold a moment. Isn't this a regalia sword? The state of it. Blades like this were near meant for battle, sure, but this one's been ill-treated. Restoring an antique like this will prove nigh impossible, methinks. Although, there is one who might have the skill. A dwarf. Oren Batal. A living legend of the smithing trade. If anyone can do it, sir, I reckon 'tis he. A legendary blacksmith. Älä vittu sano, että se on siellä. In Batal. Batal. It sounds... Jos se on se paikka, niin sit mulla menee. as though he's our best bet for restoring the regalia sword. Right you are. Ei vittu, mitä mä nyt oikein hääsään? Joo, se on tuolla sitten. Jaa, niin no se on tällä alueella. Vittu. No. Niin. I've heard a blacksmith of singular skill resides in Batal. Perhaps he could restore the regalia sword. Vittu tuo ääni on kyllä ihan vittu. A person of import, I take it. Very well. I will lead the way. Interested in my wares? Mitä tää oli muuten myös? Niin, no jotain tämmöistä. Mikä tää on? Calm Rift Intense. What the fuck? Art of Metamorphosis. Olisi kiva tietää, mitä ton oma muijan saa. Mä haluaisin vähän sillä enemmän bodya. Sitten taas toisaalta, jos se pysyy vaan jaloillaan, niin sitten se riittää mulle oikein mahtavasti. Mut semmonen helvetti iso Amazoni olisi kyllä kova, jos haluaisi oikeasti pitää tankkina, niin Mut käydään täällä nyt, niin saadaan toi questi daneeksi. Missä vitussa se on? Beg pardon, sir, but might I have a moment of your time? See, a friend of mine has an empty house, but no use for it. And I see you round the inn rather often. Wouldn't come free, mind, but the price... well, you needn't decide this very... No way. I'll collect that. You needn't trouble yourself.
Missä helvetissä se oli se pojan paikka? Eikö se tästä ollut oikein? Eikö se tää ollut? Tämähän se vissi oli. Joo. Home at last! Welcome home, young master. Thank you, Diana. I am glad to be back. 'Twas a hard journey, but I found what I sought. A blue sunbright, the sigil of our house. I only hope Mother will be pleased. Oh, a blue sunbright. I thought they were make-believe. Oh no, they're quite real. Rather rare, though, and particularly to Melv. I'm surprised you've heard of them, to be frank. Really? Well, there's a picture of one stuck to the inner cover of a book that was donated to the Gracious Hand. A picture, you say? How very odd. I believe Miss Daphne is describing a bookplate. The book in question will have been a donation from this very house. Indeed, the mistress has been very generous in her support of the Gracious Hand over the years. For true? Oh, I must tell her thank you. I think I could arrange that. I'm certain my mistress would be delighted. Yes. Well, as for me, I'm just pleased to be home safe and sound. All this racket. What's going on? Good gracious, what is the meaning of this? Oh, you must be the lady who's been supporting the Gracious Hand. Thank you ever so much for all you've done. What precisely have you told this girl? Not a word, mistress. I swear it. Good. As for you, girl, you need not thank me. 'Tis the privilege of the nobility to help those who are less fortunate. Now, 'tis getting late. You had best be up. Do be sure to leave the house unseen, and fare you well, child. Know that where'er life may lead you, you may take... Come, Diana. I would speak with you alone. You have some explaining to do. So, where is my about? Mother seemed awfully perturbed. I do wonder what that was all about, though I'm not sure we ought to pry. A bitter end breeds no satisfaction. Complete the House of the Blue Sunbright. No niin, saatiin sekin tehtyä sitten. Niin joo, meidän piti mennä Jus. Näitä kyllä saisi olla paljon enemmän näitä Port Crystals. We seem to have arrived without issue, but are we safe here? So, where are you, woman? Show me. I see her. No! I'm not sending anyone into that cave! But Jonas, isn't it your duty to aid our people? Vittu taas näitä saatanan daily-paskoja. What? I've held my tongue till now, Okay, but no longer. You would leave one of your own to die. This is impermissible. A village is nothing without its people. Sacrificing that poor soul amounts to cutting off your own arm. Minä menen sinne, vittu saatana, sit vaikka tappaa. As Heart's leader, you ought to strive to do whatever you can to bring him back alive. Can you truly say this decision benefits your people, Jonas? Who are you to question me? I'll suffer none of your impudence, outsider! Be gone from our village! I, Jonas, I am an outsider, and therefore have no reason to heed any commands you would give. I shall follow my own will, and do what must needs be done. All those with the strength and courage to do the same, join me at Stormwind Cave. Yes, sinne mennään sitten. We must fly to the aid of those in need. Oliko se sama paikka, missä me oltiin? Vittu, mitä mun piti tehdä?
Mä menen sinne. Sir Ulrika is ever a beacon of hope. Let us make haste and join her at Stormwind Cave. Pray, allow me to show you the way. You have our gratitude. Lead the way. I must confess, naught rattles me quite so much as the unexpected. We're here. 'Tis you. Have you come to join us in our rescue effort? My thanks. We shan't fail with you by our side. The captured villager ought to be within. Let us... Onkohan tänne tullut takaisin niitä? This isn't the way to our destination, but I presume you've a new one in mind. Lead on. We will likely find our charge in the cave's depths. Shall we press on? I can guide you to the place arisen, or thereabouts. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Jotakin. Toi on vaan niin saatana mielekäs. Was most effective. I grant you life and friends. Are we leaving already? Bother. I was just getting warmed up. Oh, bam! Kyllä on kyllä hauska tää klassi, niin saatana. You would have me lead? Consider it done. I will not be swayed. No, käydään nyt eka täällä alhaalla. Täällä käydään vaikka. Be on your guard. There are innumerable corners where an enemy might conceal themselves here. We must be ready for anything. See you've been drenched. Dry off as soon as you can. Let my magics grant you an elemental boon. Vittu nyt lähdetään. Ja bam. Ja täällä ei oo mitään. Ai, If we mastered that attack, we would be invincible. Mitä? Vittu kun häntä. On. Täällä ei mitään. Mihin ne muuten jäi nää toiset tyypit?
aspects of this place differ from what I remember of our previous visit. What could be the cause? This demands further investigation. Mihin helvettiin ne oikein lähtenyt? Eikä ne nyt mennyt eteenpäin. Silveri tuli sieltä näis. Mihin ne oikein meni ne toiset tyypit? This is most convenient. Another destination we were bound for is not far from here. We shall have to decide which is the most pressing. We cannot do everything at once. Kusiks mä sen vitun questin nyt sit? Vittu. What? I will not be swayed. To think I would meet you here. I cannot return to Malv. This village also suffered the prey. Give my regards to everyone back home. The captured villager ought to be within. To charge ahead may be to rush headlong into danger. Let us take care to move as one. Oleks ne kuollut jo sit vai? Toinkaa mä nyt saatana. Remain alert, and naught shall catch us by surprise. Missing villages. Villagers. Tämä nyt siis, mä vissiin meni väärään suuntaan tossa. Ei näin nimittäin tullut tosta äsken. No, mennään sitten I'll hold on to this. After all, an ounce of prevention is worth a pound of cure. I would say I'm any happier to see this foe than the last time we crossed paths. Mennään tänne sitten. Veikkaan, että ne on täällä, koska... Well done. Menkää nyt vittu eteenpäin, saatana. Vittu siellä on niitä paljon. Kato, ai täällä on. I'm saved. Thank you. Thank heavens you yet live. Let us be on our way. The other villagers shall be thrilled to see you in good health, I'm sure. We'd best report back. Mikä vitun takia se edes meni It's tänne, uncommonly tää vittu rare. aasi? I look forward to informing my own master of its finding when I return beyond the rift. What were you doing here? Yon path leads not to our destination. If you would prefer to explore, I shall guide you another time. The Arisen decides our path. We have but to follow.
That old man by the shore. What drives him so unbendingly out into open waters? Mitäs sit tän jälkeen? Pitäisköhän... Mehän voitais sit mennä korjaa toi miekka sit vaikka. Sinne on nyt taas vähän matkaa, mutta mehän nyt ollaan tehty jo se muutaman kerran, kun mentäis sinne toiselle puolelle. Tai sit tehdään main missioni. Over here if you would. You have returned triumphant, I see. Oh, what a relief. Indeed. And now that the task is done, I shall leave Har village, ne'er to return. In exchange, I beg you to forgive those who joined me. I incited them, and so I alone ought suffer the penalty of exile. Yet I will go forth from this village with my head held high, glad in the knowledge that no lives were sacrificed under my watch. There'll be no need for that, Ulrika. In light of your good deeds, all shall be forgiven. Mä mietin, et kuka vittu sinne oikein puhuu, mut se olikin tää äijä takana. After you left, we who remain discussed that which our village treasures most. It is as you yourself have said, a village is nothing without its people. We ought to have learnt that lesson well after the dragon chased us from our homes. Yet 'twas your heartfelt plea that reminded us of it. Ulrika, would you honor our village by becoming its chief? 'Tis our hope that you will guide us, and that your kindness and Ai tää vielä, vanha pappa viedään. human and bestial both. Eläkkeelle. Aye, if that is what is needed, I shall rise to the call of duty. I vow to protect this village and its people with my life. Nice. Good job. Good job. Raises... What the? Sain joku maximum affinity. Priority quest set automatically. Okay. Eli se niinku... Mitä vittua? Niin tää jos me tehtäis tää... Mikä tää oli? Eiku niin joo, mennään itse asiassa toi tekee. Ai... Sir Lennet will be... Vittu. Mulla on vähän huonoja. Very glad to know that Sir Ulrika is safe. We ought to bring him these tidings post haste. Niin tälle ox-karttiikaan, voi I take it you've some perkele. business with this person. Oh, sit tehdään näin. Mä en nimittäin lähde kävelemään mihinkään. That went as well as we might have hoped. Let us cast our eyes about and analyze the situation. On toki kovan näköinen toi Mimmi. Vittu 540 strength ja magicii 4. Tää on ihan älytön tää Molten Fury. Vittu kattokaa nyt sitä. Maximum health. Joo. Good day, sir. What might you be looking for? My back's all acting up today.
Onneksi tässä on tää tolppa, mihin voi Mayhap this tehdä. ladder is here for a reason. Ah, excellent find. Ei tarvi sit randomisti pelleillä tonkaan kanssa. If our destination is a distant one, travel by ox cart might be worth considering. Walking everywhere is certainly tiring. In every age, hence, pawns are not to mention. Tis clear their Kuka tää nyt oli se saatana ei? Täällä. This ox cart's bound. I'll not take you anywhere till I've had my due. Joo, siinä huntti. Kuskaas meidät paikan päälle. Dose off. Ai, vois tuon parvekkeen laittaa kiinni. This is rather thrilling. Here already. Travelling by ox carts was a welcome change. Mayhap we can employ a cart for our next journey. Ilmoitetaan tuolla. Tällä. Ah, 'tis a relief to hear that Ulrika is safe. Mayhap there is aught I could do for her, pervasive though the Queen Regent's influence has become. My humblest thanks. You've proven a friend to Melv and me as well. It isn't much, but here, I would not see you go unrewarded for your... Nice. Ring of Grit. What is that? Reduce stamina expected when blocking an attack. Oi. Nyt on muuten kova. Nyt menee kyllä Mimmille käyttää saman tien. I so far. Mitä nää oikein tekee? Saatiin sekin tehtyä. Sitten me voitais mennä korjaamaan se miakka vaikka. Mitä vittua te teette siellä? A fine place to harvest some ingredients. No harm in picking a few. Sitten tuokin Mimmillä. Mikä olisi kova? Paljon se antaa? Nyt meillä olisi 1470. Se antaa vaan 100 helaa tai. Toi on hyvä, staminaa saa vähän. We've naught to discuss. Katsotaan, onks me saatu mitään Here at the inn, skillejä I get so auki. few customers, you see, that I can manage both roles myself. Sedative boltti. Miksi mä halusin tätä käyttää? Tää olisi kyllä hyvä tää remedy arrow, koska siis bossissa varsinkin, jos oikeesti tätä voi käyttää siis rankena. No tollehan se menee. Mikä tää on? Erects a barrier around the allow blocking incoming attacks. Toi on puffi vissiin. Mä haluan kokeilla tota. But enough about me. Did you need some? Always a pleasure. This is an outrage.
Niin. Mikäs se meidän questin määränpää nyt oli sitten? Escort an Oxcart. Mikä tää on tää kädenkuva, mikä tässä niinku on? Nää on vissiin niinku side mission, että nää... Tätä mä en nyt niinku oikein tajua, miksi tossa ei sit kädenkuva? Mä haluaisin tietää mikä tää on. The Horizon's Shadow. Mulla on pakko toi googlettaa toi quest, ei saatana vittu kun ei. Miksi aina kun mä täbää ulos, niin Horizon's Shadow quest. What the fuck? You just need to wander around Vermorn until you spot the spy following you around. Brown hood, okei. Eli mun pitäis nyt vaan niinku... Kattoo, et kuka vittu seuraa mua jollain hoodilla. Otetaan toi sitten. Eli jos tää nyt joku lähtee seuraamaan mua, tiedätkö, hoodin kanssa, niin sitten... Napataan kiinni. Mä en tiedä, pitäisikö se olla illalla, mutta... You dare! What the fuck? Just an encounter both unpleasant and unforeseen. Katsotaan miten nopea tää tippuu täällä. Tuli kaikki on pää. Eipä se hirveän kauan kyllä. I am overjoyed to have completed a task my master set for me. I concur. Mitä helvettiä nämä monsterit tekee täällä? Gather round. Treat your ears to it. Much appreciated. There's a ladder here. After you, Arisen. Veikkaa, että pitää odottaa iltaan kyllä. Shit. Noni. Ai se oli toi vitu kaveri. No niin. My. I'm trapped like a rat in a cage. This Arisen's both shrewd and fleet of foot.
What? Can't you think of a reason? I'd thought you were keener wit than that. Vittu, napättei kunnolla niskaotteeseen. Vähän puristaa niskasta. Kyllä se siitä lähtee. Let's just say there are some who don't want you wandering about as you please. I was to report on your comings and goings, you see. But I suppose that job's over. Now you found me out? So, how about it, friend? Will you let me go? I've no reason to trouble you any further. Demand compensation. Refuse. Fuck Understandable. no. Still, no harm in asking. Is Niin. there? Let's get Tässä this ei over kysy, with niin then. ei voi tietää. The Arisen is being caught. Quick, douse the flames! Tätä oikein... Tää helvettiä tää niinku oikein miettii. Ehkä olisi pitänyt kysyä ne kompensaatiot. No, se oli siinä sit se questi. Mitä vittua tässä tapahtui? Hei. Viedään jäte ulos. Täällä tällaista paskaa kata. Pysy siellä. En mä tiedä, että oliks tää nyt vähän julmaa tai jotain. Kuusiks mä nyt on questin? Ehkä ois pitänyt kysyä kompensaatioita. Ah, okei, se meni. We've no reason to refuse. Shall we make for the point of departure? Follow me, master. I shall guide you to the Nyt se tuli se saatana questi doneksi. Kato perkele, mehän saatiin hyvin toi tehty. Mitäs sitten? Mä haluaisin kyllä ton tehdä, että sais ton swordin korjattu. Mä en näitä mä en tee, koska se on niin saatanan pitkällä. Mikä tää Beggar's Tale nyt oli? Se on tää äijä, mikä tässä. The vanguard is yours. Lead on. Katsotaan, jos se lähtee liikkeelle, niin lähdetään seuraa sitä. Siis tää ei. Our hero oft forgotten by history in spite of his worth, awoke one fell morning to rumbling earth. Tissieläin. Oh, I can't complain, really. And should my story entertain you, nay, even if it shouldn't, I would greatly appreciate a coin or two to soothe my throat with a mug of ale. Now, listen close, and your focus. This might be worth a read. Let's have a look then. Our hero oft forgotten by history. Ei tää vissiin liiku mihinkään tää Janne. Katsotaan vähän aikaa. In a panic he started. Out the front door he leapt, to behold what had approached a night as he slept. 'Twas a mysterious figure, but be it friend or foe, on shaking legs did he approach, the better to know. Yet he did not get near, for afore him stretched the sea. The figure was striding through waters up to the knee. This realization explained the bizarre. What had appeared close was being seen from afar. For truly, the figure was mammoth in size, tall enough to be blinded by the clouds in the skies. Really now, you mustn't shirk your duty, lest you forget 'tis the Arisen we serve here. I'm well aware of that, thank you. No me nyt odotetaan tässä. Mä haluan ihan oikeasti tietää tätä.
Lähteekö tää käymään? But much appreciated. Vittu en mä jaksa. Ja oikeasti. Ei jaksa. Liian hapokasta. Mennään sinne toiselle Ox-kartille. X-kart. Itseasiassa mä haluun kattoo pystyyks tässä niin muokkaa haamu kokoa vaikka tai jotain. First impressions count for much. If you like, I can recommend you a new hairstyle or manner of face paint. Kato, ei toimi. Change multiple. Oiskohan toi niinku... Mä halus maksaa ihan turhasta. No joo, antaa olla. Olkoon. Käydään itse asiassa nopea heittää kamaa vielä täältä. Well, you will soon forget the fatigue of a long journey when Gnostic wings. Okay. Mä joudun nopea käymään vessassa. No niin. Oli tossa vielä kaljaakin. Oho, tässä on vähän damagea. 581. Paljonko mulla oli muuta damagea tässä mun bowissa? 574. Magic ja strength 109. to the foremost hospitality in all Vernworth. Much obliged. Much obliged. Missä se helvetti Ox-kartti nyt on? Mäppi. Missä me nyt ollaan? Missä se nuoli nyt taas täällä? Missä vitussa se nuoli on? Missä me niinku ollaan tässä kartalla? What? Okei, se on niinku tossa.
Täällä se oli. I'm not taking any passenger. No mitä sä siinä stondaat sitten? Älä ole siinä, jos et ole valmis lähteä mihin. An ox cart ought to make our journey easier. It would allow us to save our strength, assuming we're not attacked, that is. This ox cart will not take you anywhere till I've had my due. Joo, ja siinä. Ole hyvä. Sitten mentiin. Dose F. Ja hyökkäys. Tulee. Arvasi. I grant your weapon a magical boon. Jaa, tää hiilaa niinku ihan omia tyyppejä vissiin. Oho, älkää nyt. Niin, no se oli näinkin lähellä sitten. Huhhuh. Sitten tulee tää kiva kohta taas. Milloinkaan se saatana kärry menee tästä. Saa taas vähän arvailla. So, you seek to enter Batal, I presume? I'll have to check your permit. Leave this place at once. Mistä ton saatanan permitinsä? Sen mä halusin tietää, missä vitun permitinsä. Pitäisikö mä vähän tsekkaa, mitä täällä on tää kaupungissa? Jos täältä löytäisi jostain, teetkö permitti vaikka vahingossa. Tarvis aina saatana venaa sitä yhtä perkelää kärryä. Oiskohan täällä tota... You know who you're dealing with. Do you know who you're dealing with? No. Should I? Welcome, sir. If you think me a liar, then Mikä vittu tää on niinku? Mä en niinku tajua. buy something and see the truth for yourself. Special fights. Miksi nää on näin kalliit täällä? The item you requested is complete. Here you are, Niin, sir. joo, mä haluaisin Use it well. Hope to see you again. Tuossa voi joku aseen, tiedätkö, kopioida. Jaha. Oi, you there! You've just arrived in town, haven't you? I don't mean to pry, only it's my grandson, a boy by the name of Rog. He's gone missing. Pray tell, have you seen the lad? Morris, I've just found out Roger's been abducted by beasts. Aha, no, mennään auttais. What? No! I've just heard news. Rog was seen being dragged off by wolves. Oh, my poor boy. We must go rescue. Morris, think what you're saying, friend. We can't go charging off after the lad. We are no match for such creatures. Do you truly expect me to do naught but twiddle my thumbs when my only grandson's been taken from me? The soldiers won't do aught for him, will they now? Concern it all. He's right. But what else am I to do? If I do not hasten to the poor lad's aid, who will? Do you truly mean that, sir?
If you return him to me, Joo, kyllä. I will be forever in your... Someone must have the answers we seek. Tää toi sitten. Niin tääkin on aika. If we ask around, we might just find them. Aika juttuja. Could it be yours if I cannot dissuade you from... Could it be yours if I cannot dissuade you from... You'll never believe. Normally, you put an elf and a dwarf in the same room. Mayhap my eye. Sir. I'm not here to talk. Aye, he had what looked like a bundle of grass with him. Only he was carrying it as though 'twere of the greatest import. He would say no more than 'twas a secret. So I told him to get home safe, and we parted ways. Yet no sooner had I turned my back than I heard him scream. I charged to his aid, but a wolf was already scarpering with him and its jewels. Poor lad. His cries haunt me even now. Pray help him if you can, sir. He deserves a... But where is he? Speak to me another time. Have you need of me? The flowers that bloom around here glow come night. From what I can glean, the petals absorb the sun's light by day and release it after dark. Isn't that unusual? Aught you need of me? What? Yeah? What is... Mikä se questin oli? Greeting. We see a great many customers given our location. Do you know who you're dealing with? Do you know who he is? No. The flowers that bloom around. From what I can Tää on glean, taas isn't saatana that sama. Not much going on. Downfalls pitää puhua, mut mä en tiedä kellä nyt taas pitää puhua. Mä toivon, että tässä ei oo mitään vitu aikajuttua sitten. Se kuolee ja sit muuta se muksu, jos mä nyt en löydä sitä oikeeta tyyppiä, kelle pitää saatana sitten puhua. Me? Just going for a... What I can do for you? Here to ask all of me. We have found a material. Reckon your roads, trade towns can make you right sick of crowds, but here, at least, best buy what you need, lest you pleasure doing business with. Interested in my wares? Shame there aren't as many folks. I rather enjoyed hearing the one about it's said to descend in times of conflict. Sounds like the last thing. Have you heard the rumors? Speak to me another time. I'm on... I enjoy tackling fierce foes. Kelläköhän nyt mun pitäis puhua tässä oikein? Should you aspire in clearing the high roads of such but our hands are... Pray, do not I trust aught's well, sir. What? I feel bad for the lad. Oh, I don't okay. have time to go chasing after every child who goes missing. Monsters are a fact of life in these parts. It is not the first time they've preyed on some poor villager, and it shan't be. There's nary a thing I can do.
No oisitko voinut vähän nyt kertoa edes, missä vitussa se on sen vuoksi? Beg pardon, sir. I'd be glad to talk when I'm off. I got nothing for ye. Aye. Or Aye, he had what looked like a bundle of grass with him. Only he was carrying it as though he would say no more, yet no sooner. I charged to his aid. Poor Tää on lad. tää sama Pray paska. help him if you... I go where. Hyvin. Got any tales to liven up my... Siis onks tässä nyt mitään järkeä taas? Mä joudun spämmää tää joka ikistä vitun NPC:tä ja toivoo vaan parasta, että joku oikeesti tietää jotain. Wish I could go on an adventure. Got something for me? Well, there's always demand for weapons, particularly near the border. Vähän uppaa tosta. Totakin vähän. Where quarrels occur every other day. Always a pleasure. Mä en nyt vaan tiedä. Se on sitten liha se poika. Mulla nyt ei oo mitään en tiedä kelle tässä nyt pitäis puhua. I've a pressing duty. Vittu, pitäis mun taas katsoa jostain vitun Venäinen, mä haluan katsoa. Pray to a pack of wolves, speaking with the townsfolk, find out where a lad was last seen. Mut siis, okei, eli mun pitää sit niinku... Vittu saatana. Aye, I met Roger by the cenotaph, on the eastern side of town. He had what looked like a he would say no more, yet no sooner. I charged to his aid. Poor lad. Pray help him if you... Eastern side of the... Aha, noniin. Pitäis oppii joskus lukeekin vissiin. Siis onks se niinku jossain tuolla? I fear I must stray from the thread of our conversation to tell you. After we call on you to carry the burdens we cannot, I must thank you. Your toil keeps me light on my feet. About time you showed up. We've been waiting for you. Our mission is simple. Sir Augustin will board the ox cart. We must safeguard it from would-be assailants till it reaches its destination. Mikä helvetti tää? See to it that none of the Queen Regent's supporters will come for Sir Augustin's head. If this... a quiet day is a... Come along now. What? What was that sound? Who's there? Hold a moment. I'll be handling Augustin's escort from here. Foul brigand! We shan't allow Sir Augustin to fall prey to the likes of you! There's no need for theatrics. I know your aim here. Ah, here's a surprise. We met at the tavern, remember? Fair warning, cuz this craven isn't worthy of your trust. He speaks madness! Subdue him at once, ere he injures our noble charge! Why, if 'tisn't Sir Ragnar from the tavern? Now two parties ask our aid, but which is the more deserving? Today's just not my day. Oh well. Till next time. Follow after me if you can. Succeed
and I'll share the truth of all of them. Mitä tää tapahtuu? Lähteekö se tänne suuntaan? Mikä tää on nyt tää quest? No, poika kuolee nyt sitten. Eikä sillä voi mitään. No sense letting the enemy gain the upper hand. Mistä vitusta sä The tulet? griffin gets the worm, as they say. Let my magic grant you an elemental boon. Certainly arisen. How might I be of aid? Missä sä oot? No one can defend themselves when grappled like this. Let me get that. Choppers, master. Näitähän tulee nyt koko ajan. One might confidently call that a resounding victory. No doubt, this triumph will spur us into the next. Tread carefully. There is no telling what might lurk within. I would advise caution. There may well be traps about. Arvasin. Master! Master, can you hear me? Are you unharmed? Master. Pray seek an exit. I shall search for a way to rejoin you. We meet again. Hoy there. I take it you lost your footing as well? You seem to have fared better than I did. I took the fall for Augustine, only to find myself waist deep in monsters. Still, so long as he escaped, I'd wager that makes this a job well done. Speaking of, I was to tell you the truth behind all of this, wasn't I? I'll be glad to oblige you, of course, but we ought to get moving first. What say I explain while we search for an exit? Sounds good. Sounds good. Neljä satkuu. Olisikohan tää mitään kivaa? No niin herraseen, tuu tänne nyt sieltä. Time to get to work. No niin. Oh. Ja boom. Ja boom. Tää kyllä ihan OP. From what I've seen of your skills during that mess in the tavern and today's business, I can say you're really something. And my word ought to carry a fair bit of weight, considering my reputation as a warrior of unparalleled skill. Though it turns out, as a sellsword proves himself, the list of those who can afford his services grows shorter and comes to be written in finer ink. It makes for a duller life,
Though I can't say I've any complaints about the weight of my pockets. Still, I hunger for a real battlefield, where a single misstep spells death. I crave the simplicity of it. There's naught else like it. The clashing of bodies and wills. I'd not say no to a fight with you. Let's have at it when I'm all healed up, eh? Mayhap, I'll not give you a choice in the matter. I'm not sure what's brought me here. I suppose I'll have a few drinks and hit the hay. That escort mission was a trap concocted entirely for your benefit, you know. It was supposed to give those responsible a means to incriminate you. But Augustin is no fool. He had his doubts about his summons to Vermin, and hired me to watch over him in an unofficial capacity. So I looked into the cart that would be escorting him, and lo and behold, I found your name. But 'twasn't on the list of hired guards, oh no. Or hit list. Rather, your name was on the list of persons to be on guard for. Ah, yeah. In short, you had been called in to act the part of the culprit. Mark my words, if you'd carried on with them, Augustin would have been slain, and you would have been held responsible. You'd not have stood a chance against all that if it hadn't been for me. Aye, methinks I've earned my pay this time, and then some. I protected my charge and got you away from the scene without your being branded a murderer and thrown in jail. Now all that remains is to escape this place. I expect we'll find a way out soon enough, if we only press on. Still, I've got to wonder where this craven plot came from, and what you did to warrant it. One thing's for certain, you must have powerful enemies in Vermin. But why? 'Tis not as though you're the arisen truth. What? Vittu tää puhuu. Tää puhuu. Huh. 'Tis a small world indeed. You piqued my interest even further, cuz I've no business here. Best I hit the road. Tässä oli niinku 90% aivan Let's turhaa press on. paskaa. Judging from the flow Mennyt of vaan air suoraan here, siihen the pois. exit can't be far. Well, this is a right awful place to be cut short. Mitä vittua? At least you made it out all right. Don't worry, cuz. I'll be fine on my own. After all, I can't afford to die here. We haven't had ourselves a real bout yet. We'll see each other again. You can count on that. And when we do, you'd best be ready for the fight of your life. Aha. Eipä siitä tarvi We hirveästi. are reunited at last, Master. I do hope you encountered no trouble in the cave. Our task is complete. Niin, ja missäs vitussa me nyt sitten ollaan? Ei. Ei vittu. Siis me ollaan täällä. Oi herranjumala. No ei muuta kuin kävellään sitten. Ei muuta kuin kinttupolkuun vaan. Kattele, et se ois ollut.
lightning's crackle. Arisen, you must regain your footing. Missäs mä nyt ollaan? Okei, eli suoraan tästä. Suoraan vaan. Mä vedän vähän mutkia suoraan. Sinne meni. Käydään täällä katsomassa. Mitä täällä on? Prepare for battle. Kato. Very well. I shall return. We could do with a lantern. Miksei se laita automaattisesti tästä vittu öljyä sitten? Vai onko mä heittänyt perkele öljyt pihalla? Vähän vittu sana. Light. Allow me. I am grateful. You can count upon me to return the favor. Hei, onks tää muuten se poika? What's going on? Mitä vittua? How did I get here? I remember. The wolves. Me löydettiin ihan randomisti tää. Mitä vittua? You saved me. Siis, Didn't you, sir? mikä on mahdollisuus, että mä niinku menen tänne oikeeseen paikkaan tässä? Thank you. How did you know where I was? Did grandfather request you? I suppose you must be worried. If it's all the same to you, sir, I think I'd like to go home now. Don't we have a report to make, master? Me saatiin questi tehtyä niinku ihan randomisti. Tai mä tiedän, tuliks toi randomia, mutta oli siis itelle tuli ihan niinku... Mä olin vaan silleen, että hei, pitäisikö mennä kattoo tonne? Kuka vittu tietää, että se olisi ollut täällä? Vai aktivoiko se justi, että mä menin tohon pihalle? Niin käytännössä 2 questia sitten. Danger might lurk anywhere. Wear every shadow. And mind the ceiling. Be sure to keep your wits about you. En tiedä. Onko se poika nyt meidän messissä vai? A common reward. Frustratingly so. Mähän voi ottaa kyllä se treasures round every corner. Jos se on hidas poika, niin napataan se syliin sitten. You can count on me to fly to your aid in your Älä nyt jaksa, ei kiinnosta. Viedään poika kotiin. Mihin päin sitten piti mennä? Miten voi olla näin random questi siis niinku ihan oikeasti? Tai sit toi spawnaa johonkin
mestoihin, et tiiätsä, et jos sä meet sinne, niin se löytyy se. Mä en muuta järkevää selitystä olla. I grant your weapon a magical boon. Tää on vissiin oikea suunta. Harmi kun nyt ei oikein pääse seikkailemaan, kun tuo saatanan muksu pitää viedä nyt taas. Haluun ton koppiksen tosta. Ainakin koppakuoria sen haluan tuolta. Käy vittu se. $6,900, nice. Hei, tänään tää on sisällä. No dawdling. Think of it once has stricken you, arisen. Hei nyt vittu ihan oikeesti. Tulkaa tänne nyt sieltä. Saatana. On vähän huonoja paikkoja nää tällaiset. Vittu vedetään tuolla. Ei. Nyt meni väärä. No, tippu vissiin. Indeed, you are correct. Mulla on ihan väärä modi. I grant you lightning fangs. Hei vittu, voiko joku nyt saatana ihan oikeesti vittu tehdä näin jo? Ihan vitun ärsyttäviä vitun naakka. Kiitos. To think I'd be caught unawares. I am shamed. We ought to consider this a lesson. This is what befalls one who lets down their guard. Mikäs ringe tuo? Boost amount recovered when using curatives. Tuo olisi hyvä healeri. Olisi hyvä healeri. Could you come over here? No niin, poika, lähettäis. Lähdetään eteenpäin sitten. Ai saatana, ollaanko me väärään suuntaan menossa? It is about time we pressed on, wouldn't you say, Master? To miten? Täältä mennään. Hyvä toi poika saa juosta. The boy can run, that's good. Oh, kato. Very useful ingredients to be gathered here, I'll wager. Hyvä. Päästään vittu asiaan. Let us deliver the lad to someone. Nyt tosta tommonen. Fret not, Master. I know precisely. Pistetään vittu läskin liäkkäin. This bow is drawn to women as a moth to a flame.
'Tis a tendency we might exploit, though to do so. Poika nyt ei mene sinne. Strike hard enough that we might not have to do this twice. Jumalauta, kun se suuri. Attack or end this foe. I am well aware of the particulars. Hyvä laittaa liekkeen. Look there. I espy another statue. Why don't we go take a look? Ei kun meillä on nyt tää poika messissä, nyt ei me lähdetä satana. If I've ever seen them. Tosta. Toi hyvä, kun se ei tarvii edes osua niihin, kun se räjähtää niin laajalta. Let my magics grant you an elemental boon. Tää on ihan pirun hyvä kyllä AOEsta. Missäs me ollaan? Pitäisikö mennä... Mennään toiselle. Mennään itse asiassa tänne toiselle puolelle. Here, if you please. Now, what might that be? We ought to take a closer look. Oho. Näkyy vaan vitu iso varjo. Missä se meni? Tuolla on Griffin. Nyt perkele tuu tänne, kun mä koitan poikaa saada kotiin täällä. This is generally used as a material. Different combinations of materials result in different creations. ai, suoraan naama. Vittu toi on niin tyydyttävän näköistä, kun koko saatana pakka kaatuu. I'll collect that. You needn't trouble yourself. Mitä helvettiä? Mä oon mennyt tästä niinku ohi, mut mä en oo luutanut tota. Miten on mahdollista? Ceremonial cape. Kelle se meni? Kato perkele, toi ois vielä tota... Vai onks se edes parempi? Siinä olisi Magic Defense olisi vähän parempi, mutta sitten taas noin ressit tippus. Katsotaan Mimmillä. Ei hyvä. Vedetään toi tosta. Let our foes cower before lightning's crackle. Vois ehkä kattoo, teetsä. Mä halusin tolle vähän, teetsä, niin kuin erilaisen ulosannin tälle omalle paanille, koska mä halusin, että se olisi straightforward, koska silloin se niin kuin käytännössä olisi enemmän tankki, koska nyt silloin on vähän niin kuin semmonen, että se koittaa niin kuin pysyä hengissä enemmänkin, niin mun mielestä se on... Ei ehkä sovi no sopii tankille, mut siis silleen niinku ehkä enemmän se soveltuu niin
hiilereillä ja tämmöisillä. Et jos semmosen vois vaihtaa. We've arrived, I see. That's a relief. Rog? Rog! Is that you, my boy? Yes. Hello, grandfather. 'Tis a miracle! You're alive and in one piece! Oh, joy of joys! I thought ne'er to lay eyes on you again. Jotain hyvää saatiin. Grandfather, you're smothering me. Oh, hush! You don't get to complain of such things after you worried me half to death. I'm very sorry, grandfather. I didn't mean to cause you grief. And you? Words alone will ne'er be enough to express the depth of my gratitude. I am truly in your debt. Pray, take this. 'Tis naught but a trifle in comparison to your kindness, but I hope you will accept it all the same. No niin, nyt saatiin jo. Tämähän menee hyvin nytten. Nyt mä oon tykännyt tästä päivästä, koska nyt päästään eteenpäin näissä jutuissa. For saving me. Katon nyt tota. Oho! 11k. Miracle Road. Long as I live, I shall ne'er forget this. Long as I live. Okei, se ei siis niinku myy mitään konkreettista. Well, hello there, sir. Oh, there's always demand for weapons, particularly near the border. Siellä. Onks tää mitään myytävää? Itse asiassa myydään noin pois tosta. Huhhuh. Nyt on mennyt hyvin kyllä. Nyt jotenkin hyvä fiilis, kun ollaan saatu tehtyä niinku questejäkin. Mut sit taas toisaalta niin en mä ois kyllä pari questia nois ilman Googlen apua, niin en ehkä ois välttämättä edes niinku ite saanut tehtyä. Mut niin, en mä siis niinku en mä jaksa jäädä paikalle, se on vaan ihan fakta juttu. Mä voin pelaa niitä, et sä niinku puzzleja sitten ihan omalla ajalla. Niihinhän mä en yleensä itse mitään kattele. Ai niin, nyt meidän pitäis päästä tonne toiselle puolelle, koska se miakka. Mitäs questeja me on? Katso, ei oo enää paljon. Beggarsteen. Joudutaan sitä kärryä taas mennä. Koska kärrytään. Mä en niinku taju mistä ton sais luvan tonne toiselle puolelle, nyt se on vaan pakko tehdä nyt näin. Mä en nimittäin lähde kiertää mistään. En lähde kiertelemään. Kai pitää mennä sitten. Ois kiva tietää milloin se niinku menee tästä.
Nyt on ollut kyllä hyvä tiimi. Mä tykkään oikeastaan tosta healerista ja tosta roguesta. Ne on kyllä ollut ihan hemmetin hyvin. Hemmetin hyvin. Milloinkohan se oikein tulee nyt tosta? Siellä se. Let me get that. Se on sitten vaan köröttelyä. That's quite enough. Mitä sä huutelet siellä? Mitä sä voit tehdä? What can you do? Nothing. So shut the fuck up. Nopea resettaa ton yhden jutun tästä. Voidaan mennä eteen. Fine. Out of the car, all of you. Vittu tää on hidas. That's quite enough. Tää on tätä aitoa pelaamista. Parasta kontenttia ikinä, tiedätkö? How dare you? How dare you? Well, I dare me. I dare because I can dare. Fine. Out of the car, all of you. Kaivarissa. Kaivarissa. I'll not take that from you. Mitä sä höpötät koko aikas? Vittu kuski naama kiinni ja ajaa eteen. Tää on hidasta meininki. Mitenköhän se saa sen porttiluvan tohon, koska olisi ihan mukava saada sen lupa tohon porttiin. Sekin on sit taas joku vitun Google-reissu. Tai joku ihan helvetin random juttu. I'll not take that from you. Mayhap this ladder is here for a reason. Perhaps new discoveries await us above. Fine. Out of the car, all of you. Ah, things will sort themselves out. Give me a moment to think, will you? Hyvin se menee.
I'll not take that from you. Nyt sit taas saadaan juosta pääkolmantena jalkana, kun nää saatana paskiaiset hyökkää kimppuun tästä. Fine. Out of the car, all of you. It is quiet. Kähdötti vai? Joo, nyt taas lähtee. Then I shall remain by your side. You have my protection. Älä nyt perkele niitä tapa. Toi on huono tuolla Mimmillä justi, et kun se on niin pieni, niin se lähtee lentoon niin saatana helposti. Sen takia se pitäis saada massaa enemmän. Massaa ja sit se straightforward list. Voidaan pitää tankkeja. Joo, meillä on taas tää tällainen yllätys. Ingredients are plentiful here. No harm in there, master. Knackers. Joo, tosta. I grant your weapon a magical boon. Back off. Tähän. Nyt pitää vittu varaa. I'll collect that. You needn't trouble yourself. I hope you weren't expecting mercy. Tuleeko se Griffin? Kun se tähän. No niin, nyt vittu lähtee. Oi, näyttää siltä, että tulee niin vitun lujalla päällä. Sit tosta vitusti firea saadaan ton vitun siivettiä. Right where it ends. No one can defend themselves when grappled like this. Arisen, are you all right? All together now. The attack as one. The moment of victory is at hand. Let us finish this. Nyt muuten sattuu tätä kanaa saatana. Kun nää on niin läpijuoksuja nää bossit. Nyt tosta lisää firein. Pitää lähelle lentoa. Ai.
Ai kato, perkele healeri oli laittanut mulle Vittu, nyt sopii. Noin. 7 tonnia, eiks Heppoa. Siis tää on ihan vitu easy moodi tää Magic Archer. The tide of battle was in our favor. Mä haluaisin kokeilla nyt kyllä sitä lohikäärmettä vastaan, mikä oli aikaisemmin, minkä kanssa me saatiin jumpata vähän aikaa. Tekää nopeasti se kaveri. I discovered a treasure chest hereabouts during my last journey beyond the rift. Shall I guide you to it? The enemy retreats. Ought we to pursue and eliminate the stragglers? Tää on kyllä ihan eri homma pelaatte luudella ohjaajalta, se oli vanhaa. Tää on jotenkin niin helvetisti parempi kädessä, vaikka tää on niinku melkein saman muotoinen, mut silti. Are we ignoring the enemy today? Let us defer to the Arisen's judgment. Right you are. Toimii kaikki paljon paremmin. Mihin? Helttiistaminen. Missä se oli se meidän päämäärä nyt sitten? Tämähän se oli. Laitetaan vielä mäppiä. Okei, eli vittu, meillä on kyllä pitkä matka. Pitäisikö meidän kokeilla sitä siis lohikäärmettä, jossa on tuo? Missä se oli? Missä se oli ees? Eikö se ollut jossain tuolla? Oliko se jossain tossa? No, mennään sinne sitten. Some variety would be nice, if we must fight. Seem Batal has a prominent statue of its own. Let us approach, that we might examine it further. Käydään tää mönkkäri vittu tappaa tää. Niska napsahti. Mistä vitusta näin? It seems we have enraged our foe. Might we not use their rage to our advantage? It is easily done.
Help me, help. Nyt se on näitten pakko. Onneksi mulla on tuo... Oho! Jumalauta, Mimmi antaa sille selkää. Se on nyt mä oon sen käsissä. Tää pakko vittu mulle tappas. Ai saatana. Vittu oasi saatana. Pääsit vittuuleen väärällä vitun jan. Go, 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 go. You must regain your footing. Leave an opening. Focus your attacks. The moment of victory is at hand. Let us finish this. By your lead. First and foremost, you'll want to knock it off balance, which will prove a much easier target when lying prone. I'd not dare attempt such a feat alone. Together, I think we can manage it. One of us has been poisoned. Nice. Oh, yeah. Mimmikin sai levyä. Ränkkiappi. Mihin helvettiin meidän pitää mennä? Ja kun niin, tää oli se sola. Could you come over here? Mennään tappaa se helvetin lohikäärme. Tai kuittaa tappaa se. Katsotaan miten tää menee. You'll not live to regret this. Jos se on täällä, se meinaa sen lohi on lehis. Turn out your pocket. I'm taking the lot. Ei näitä lohista ole. Ihme, että se tuli silloin yksi kerta takas, mut sitten Katsotaan onks lohista tää. Missäkään helvettiin se vai? Onko se tuolla? Onko se toi? Caution is called for when walking so close. All together now. The attack as one. Strike fast and true, and our quarry shall fall. No quarrel here. Would not be unwelcome for an ally to appear for once. We fight. To arms. 'Tis easily done. Poison ought to be cured with all due haste. Tällainen vitun persereinen. I grant your weapon a magical. Was most effective. Now there's a foe I'd have a spell
Otetaan nyt nää saatanan pippurotat vittu tarpeeksi. Toi vitu. Kili, niin sehän kästäilee menee. Chances of victory are slim. The prudent choice would be to beat a hasty retreat. I'm not sure what to tell you. Nyt lähtee. Nyt tippuu. GG. Splendid. This foe was marked to be felled by my master beyond the rift. Now I can report a successful hunt. Pawn quest tuli tänneksi. What the fuck? Onks tässä tää vitun pawn quest? Okei. No, mennään sinne tauniin sitten. Tauniin päin. One of us has been poisoned. I grant you lightning's fangs. Feast your eyes on this. Got ya! Over so soon? Why, we seem to have come through unscathed. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves with every battle. Tosta noin. Täällä ei katsella mitään tollasta persäilyssä. Tuo aualla kaikkialla. Mä käyn vessassa nopea perpeen. Just yonder looks to be a good spot for harvesting ingredients. I'd say we collect as much as we can carry. Come to think of it, we're all of differing vocations, aren't we? One should... I am attentive and loyal, and prefer to remain by your side. In battle, I shall follow your lead and prioritize support. Kuka tää nyt on? Venää, mä katon nopea diskoa. Kirjoitan tuolla yhdellä nopea tosta.
mä vittu jaksa. Ei jaksa. Tossa oli yksi Jannu, niin kyseli, että mikä mun paani oli. Kato, kun silloin oli kans meitsi sama vähän niinku silloin, kun mulla oli alussa toi mun paani, niin jos mulla olisi ollut vaikka tankki tai joku muu, niin ehkä hän olisi voinut kokeilla sitä sitten. Mutta mä nyt vittu jaksa. Mä en tiedä minkä levelinen se äijä on, niin kiinnostaako sitä edes enää kokeilla. Vedetään tosta nopea. Miksi tää muuten menee tähän? Meillä ei oo edes buffeja ollut. Hyvin marmoroitu. Not like a feast to get you ready for bed. Indeed. Surely we've time for a short kip ere we continue on our merry way. Yksi juttu vielä pitää laittaa toi. Vittu arva. Dastardly ravens, attacking while we're catching a wind. Careful now. These beings will be truly defeated when their skulls are smashed, not repaired. Let my magics grant you an elemental boon. Well done. Quickly, Arisen. You must regain your footing. Mitä vittua täällä tapahtuu? Halo? Mitä vittua täällä nyt tapahtuu? Jotakin mä arvasin, että näitä vitun perseen reikiä tulee. Tää alue on vähän tämmöstä, ettei täällä ei hirveästi mitään saatana majapaikkoja pidetä pystyssä. Aina saatana kiinni. Vittuu se. I hope you weren't expecting mercy. Let our foes cower before light is cracked. Oh. Halo. Noniin. Ei vissiin menettänyt sitä campingittiä. Ei vissiin menettänyt campingittiä. Now we've the vim to tackle the day ahead. Sitten vaan jatketaan meidän Feeling rested, I trust? Mätkää. Hand over all the coin in your purse now.
siellä. Might I interest you in Mitäs täällä on myynnissä? Fairstone. my humble wares? Much obliged, sir. En halua. It is clear you're not interested in arriving at our destination, so I'll hold off on guiding us there for now. Water is welling up through the cracks here. That does not bode well. Nyt vittu Mimmi tankkaa saata. Kyllä varmaan pakko kattoo miten sanoit ton mun apurin, niin apurin massaa kasvatettu ja miten se saa siihen straightforwardiin, niin sit ois kyllä ihan täydellinen tankki. Ois täydellistä menoa. Mistä sitä nyt kannattais mennä? Mennään tosta, katsotaan pääseekö tosta läpi jotenkin. Ei nyt vittu ihan oikeesti. Vittu paljon täällä on porukkaa. Vittu tankki saatanaa. Vittu mitä helvettiin nyt. Vittu vedä sitä saatanasta. Nytkin vähän. Miten se ei saa noita vitun agroja nyt vittu pois? Ihan oikeesti. Koko aika joku perkele kimpussa. Siis siellä on shield drummit sun muut, niin mä en nyt ymmärrä minkä helvetin takia ne kaikki ne tulee mun päähän. No joo, mä annoin vähän AOE kyllä tossa. Ehkä se ei vaan kerännyt tekee mitään. We'll find a use for it, I'm sure. Here we go again. You've a knack for drawing the enemy, Arisen. No. By your lead. Yes, Master. I shall hasten to your aid. Se sais enemmän käyttää Siis tää paikkaa kyllä ihan järjetön tässä Moby Densityssä, ei tässä oo niinku mitään järkeä. Saat olla koko aika tappelemassa. Siis mun tankki pitäis mennä samalla tavalla kuin tää Roderick. Koska kato nyt mitä se on koko aika tuolla taustalla toi tankki. Sen pitäis ihan oikeesti olla kimpussa ensimmäisenä. Toivottavasti ei tulla aivastukset läpi. Koitin saada pois mikin vittu. Rupes aivasta. I'd wager there's ought to be found here. Let us ponder how best to proceed. I grant you lightning spells. Oh, methinks the fiend felt that. Perhaps a few more for good measure. I will be your shield. Mihin vittuun tää nyt oikein näyttää? Osu nyt saatana. Take that!
under it and strike ere it recovers. This battle will demand all our strength. We must stand together if we are to seize victory. Mitä helvettiä nyt niin? Mitä vittua? Joo, hyvä tuo tänne. Laske alas se nyt. Niin. Tää on pakko saada enemmän massaa. Then we'd best fell it quickly, or else wait till its fury subsides. Nyt osuu hyvin. Nyt ei kyllä ota hirveän mitään. Sinne meni. Kuusta on. Magic medal. Very useful ingredient to be gathered here, I'll wager. Shall we see if there's aught to be found while we're here? No niin, nyt tehdään näin. Vittu mä en jaksa enää leikkiä. Let my magics grant you an elemental boon. Eiks tässä on mitään mihin mä voin tähtää? Mitä vittua? Lukitteks tää? Kato, ei mitään. Se bugetti tää kaveri. Joo, ei se ota enää mistään täällä. Jaa, no niin, nyt se on näin. Se auke. Ai nyt se auke. Vittu pitää tappaa. Let out those
syökää nyt vittu sitä saatanan kättä, että saadaan vastaus. Mistä vitusta sä nyt saatana? Ai se tippuu. Näitähän kannattaa farmaa, jumalauta, näistä tulee hyviä expoja. Master, I'm not sure how much... Mappi nyt auki. Okei, eli tätä pitkin. Longer I can keep going without rest. I only hope we don't encounter any foes. Another encounter. I ill like this. We are already hard pressed from our previous engagement. We achieved remarkable synchronicity. Indeed. It was enough to make one pity our foe. No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say. One of our number is unconscious. Vittu mä vihaan näitä pellejä, nää ihan vittu väärästä. Dare I say it? We trounced our foe, well and true. No doubt, this triumph will spur us into the next. What does this say? A thorough perusal might reveal aught of interest. This is fine. Käydään innissä. Stand back from the stage. Käydään innissä. Welcome and well met. As a discerning customer like yourself will doubtless appreciate. Mikä vittu tääkin on 9900. At a fair price. Fuck. Ei tota. Toi. Mikäs tää on? Ai niin, toi oli toi. Neckbeard.
Always a pleasure. What do you think you're doing? What? Have a look. Me? Now, this hardly bears saying, but Tos vähän kyllä knockbackin resistanssi niin kärsi. Aika kivan näköinen helmi. Strike resistance on ihan jees. Vittu täältä löytyis parempaa kamaa. Grand. Vittu tää maksaa. Grand kuiras. Katsotaan hattua. Onks tää mitään kivaa? Knockdown resistance. Taaskin aika kova tuo Grand kuiras. Sitten taas toisaalta. Joo, kyllä me toi otetaan. don't you dare try. Mä myyn tän helvetti. Ai kato ei mitään. Kun itse asiassa mä myyn. Mä kyllä säilytän sen. To take anything with that? Nice. Nice. Saadaan vittu toi täyteen. Hohoho. Kovaa setti. Not paying for it first. Ai vittu naapuri taas öökaa, saatana. Vittu toi on ihan hirveä haju, saatana. Naapuri imee taas piippua siellä. Ja kiva kun teet se kuiva vaatteetkin tossa, niin vittu ne kaikki saatana pääsee ihan röökille, kun tuo vittu haju tulee kämppään. Ei kiva. Always a pleasure. Welcome and well met. Mitäs sulla on täällä? Turhaa, ei. Do come again. One day, I'm going to have... If you desire a new look, mayhap my services can be of aid. Mitenköhän tää saa auki? Modify appearance. In need of an artisan, perchance? By and large, the people of Bakbatal seem to adore their benevolent empress. Pray be at life in this country can be hard to bear. Well, I'll be. Tolla saadaan helat takaisin. Tarvii maksaa mitään 10 tonnia. Mitä vittua? Mitä vittua täällä tapahtuu? Eiks mä saanut heloja takaisin? Vittu mikä kusetus.
most of our... Only do take care to leave the room as you found it. No niin, nyt. I have no issue falling asleep. No, Even otetaan se toi. Meni 4 tonnia. No ei kai sille voi mitään. Good morrow, everyone. Come, we've much to be getting on with. I hope you slept well. No niin. Kato, täällä on muuta Hoi, looking to change? No need to overthink it. You can... Well, got any findings to share? Katsotaan mitä täällä. Kato perkele. Tosta tuli parempi versio. Mikä tää life take on around? Siis mä en halua edes pitää tätä ihan paska. Mikä se oli se että sä pystyt ressaa porukkaa? Otetaan tohon se. Kato, täällä on uusi. No eipä tota nyt tarvii. Aha, mikäs toi oli? Counter slash. Divine defense. Okei, otetaan toi. Hastens recovery when down. Okei. Toi on itse asiassa aika vitun maasta ottaa. Vittu vaihtaa tuohon. Tää on hyvä, jos katsot, jos se lentää perseellään, niin se pääsee nopeammin ylös. Vähän pakko ottaa. Pleasure doing business. What business have you? I've not been to Vermund before. Löydettiin meidän kääpiötä. This heavy pack is slowing me down somewhat, but methinks I can manage for the time. If 'tis a blacksmith you need, I can't help you. I'm retired, see? Oh ho! 'Tis a regalia sword you want restored, is it? That's a first. All right, give us a look then. Now here's a masterwork of craftsmanship if I e'er saw one. Not to blow my own horn, but I wager I'm the only blacksmith who could set this ailing steel to rights. But, as I've said, I've lain down my tools. Before you start begging, know that I don't intend to pick them back up. Well, why are you still standing there? Leave an old man in peace. That went rather poorly, I fear. What are we to do now? Jaha. That went rather poorly, I fear. What are we to do now? Still here, my smithing days are done. Tähän. Beg pardon, sir, but I couldn't help overhearing your conversation with Brocker. You'll have to forgive him. He's been in a foul mood ever since we got cut off from the fuel for our forge. Though, he's always been a bit crotchety, come to think of it. Enough cheek, you wool-brained wastrel. Now, I'm off to the tavern.
Can I count on you to mind things here while I'm gone? Of course you can. You go enjoy yourself. Psst. Hang about, eh? When he's gone, you and I can talk. 'Twas special made to use glimmer coal, mined from a nearby cavern. Till the monsters settled in, that is. Neither of us can go anywhere near the place now. Listen, Brocker's too proud to ask for help, but I'm not. Would you be willing to go out to the cavern and mine us up some glimmer coal? I'll take as much as you can carry, should you succeed. Now, true to its name, glimmer coal emits a pale light, so you'll want to cast your eyes about for any glowing spots when you get to the cavern. Oh, suppose you'll be needing the name of the place. Digger's Ruins 'tis called. I'll count on you to bring lots of the stuff back. No niin, eli kaikki. If you can bring us, as I've said, glimmer coal you'll want to cast Digger's Ruins. That's... Yeah. 15 or more pieces, okay. That would be easy. Missä helvetissä on? Aha, okei, se on tuolla. Eli tästä vasemmalla. Here, if you please. Here. Jaa. Mikäs pupula on täällä? Redrick, show the way. I must ask you to refrain from charging off. Teamwork is the crux of our strategy. Don't be such a worrywart. I know what I'm doing. I grant your weapon a magical boon. Seem our fight is not yet done. We must focus on finding victory, whatever our discomfort. No quarrel here. Tää mobi density tässä paikassa kyllä ihan We have found a omalla. material. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. Lamp, motherfucker. Could you come over here? You lightning's fangs. We've got them on the run. Let them run. We need not waste our strength. You have my protection. We are to retreat then?
Little does our foe realize how narrowly they escaped death's touch. Right you are. Noin. Saatiin sekin tehtyä. That was thrilling. I did not know I could feel so alive. My thanks, sir. For you. Hieno. Hienoa. Hyvää työtä. Sitten mennään hakkaa sitä kiveä, mitä se tarvitsee hakkaa. You'll never reach our destination if you continue in that direction, Master. But I suppose I can guide us there later. There will be other opportunities to lead. For now, let us follow. Se on joku saatana jättiläinen siellä. Ingredients are plentiful hereabouts. No harm in picking a few. We're unlikely to find any warm hearths down here. We'd best be prepared to make our own light before we proceed. I am well aware of the particulars. Vittu, sehän heittää. Tolleen. But I cannot seem to resist. I dare say that's part and parcel of the adventurer's trade. We prevailed by the skin of our teeth. We ought to consider this a lesson. This is what befalls one who lets down their guard. Mikä toi saatana? A chest. I'll examine its contents, shall I? Kuka se oikein mörisee? Hirveä saatana mörinä. Glimmerkoon. Kuka se on nyt oikein huutaa tuolla? Täällä on yhtään mitään. Onko se sä luolassa? Kai se täällä sisällä. Apologies, but I can't guide you there from our current location. A treasure chest.
Shall we see if we can't make our way over to it? You're like to grow overburdened if you keep picking up every little trinket you find. 'Tis rather high. It might be beyond our reach. Master, I believe I could be of aid here. Might I be of assistance? I see a ladder yonder, but we can't reach it from here. We'll have to get up there and drop it down. If we can procure some glimmer coal from Digger's ruins, Sir Brocker ought to have a change of heart about the regalia sword. Very well. I'll guide you there directly. You have our gratitude. Lead the way. Here we go again. If we must, let us finish this quickly. Understood. Kerätään, kerätään, kerätään. Ottaisiko tää mitään? Jaha. Entä sillä? Hyvinhän se meni. Let our foes cower before lightnings crackle. Given our current vocations, we've little use for arrows, but we might as well take them. Better to have them and not need them than the reverse. Eiku se pitää olla vihreätä kammaa. Paljonkohan mulla nyt on sitä. Danger might lurk anywhere. Wear every shadow, and mind the ceiling. What? Oh! 'Twas but a trick of the light. Mikäs tuo oli? Temi. Jaa, se on jotain raukuja kamaa. Raukuja shit. Varmaan tonne ylös pitäis mennä. Käydään itse asiassa tää alhaalla. Käydään alhaalla tutkii.
Mitä tässä oli? Eiku niin, tässä oli vaan tää. Kultakalan muistit. Tää rupee nälkä tulee pikkuhiljaa. No nyt on liikaa kamaa sitten. Jee. Hyvin menee. Very heavy. Methinks we could move this boulder if we work together. I say we give it a push and see what happens. Slime's there! I will be your shield. En tiedä toimiiko tää. Se toimii. A flawless execution. Would that we might always be so instead, eh? Ei mennyt ihan niin kuin mietin. Feast your eyes on this. I grant you lightning's fangs. What? One might confidently call that a resounding victory. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves with every battle. Vittu kun tätä kamaa tulee niin saatanasti. Mitäs nyt tää? Heitetään vaikka tolle vittu kaikki saatana. Tai no ei itseas ei. Kolkit. Noin. Mikä vittu tää? Ei oo tämmöstä tullut vastaan aikaisemmin. Niin. You must regain your footing. It seems we have enraged our foes. Might we not use their rage to our advantage? No quarrel here. It's a foe worthy of caution. Naught save our best will do.
Sinne meni. Very useful ingredients Ring to be of gathered Brawn. here, I'll wager. Shall we see if there's aught to be found while we're here? What is that? Ring of Brawn. Offers the greater boost of strength the less weight the wearer is carrying. Siis jos saat alasti tän kanssa, sitten sä teet enemmän damagea vai? Huhhuh. Sitten tää on aika kova. Heed your senses. If aught feels out of place, it could very well be a trap. Remain alert, and naught shall catch us by surprise. Mikä labyrintius? Kun niitä on tää helvetin sama meissä. Sama meissä mikä aikaisemmin. Katsotaan. Okei, se on paljon paskaa. This looks as if 'twould fetch a hefty sum. Whether or not we make the sale is for the Arisen to decide. You're well fond of picking things up, aren't you? I've a modest talent for spotting materials that can be used to enhance your equipment. Älä nyt vittu jaksa. I'll go and open the chest. Huhhuh. Melkein tipuin. Ai tästä pääs vaan takaisin, okei. Ei me sinne haluta mennä. How very inspired. I cannot wait to return beyond the rift and inform my own master of this. Käydään kattoo tää alhaalla ihan kunnolla. Mitä täällä on? I grant your weapon a magical boon. Hyvin lähtee. Ei tossa ollut mitään. Redrick. Mennään tänne ylös. Mennään sitten ylös. This ought to suffice, unless you'd rather mine for more, Master. Ai nyt meillä on tarpeeksi. You are correct. Mitäköhän vittua noilla muuten edes tekee? Aha. Nyt meillä olisi tarpeeksi kuitenkin tätä. Oh, I don't know about you, Master, but I'm worn out. Mightn't we have a rest before pressing on? Jaa, okei, täältä saa saanut ihan silloin. Noniin, varmaan miellettää nyt kun on Sabatons of Judgment. Sounds good. Give to Mimmi. Oho! Onko pikkusen paremmat?
Tota on vähän upattu 2 kertaa, nää on silti paremmat. This ought to be more than enough glimmer coal to satisfy the smith. Shall we deliver it to Sir Sarah? I know where that person can be found, Master. This way. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Siitä vaan alas. We're going this way now, I suppose. By your will. The Arisen decides our path. We have but to follow. Mitä nyt juuttaa tuolla takana saata? Tänne nyt vittu se juuttua. Ei puhu. Ei pysty enää puhukaan saatana. Ne kaljat toimii. Our party is well balanced. I can see no weaknesses that might be exploited. We ought to have no trouble on the journey ahead. It is no great shock to me. Well balanced. Sunset draws near. Where we do not fall prey to enemy ambush. It would not be unwelcome for an ally to appear for once. We fight. To arms. Very well, if I must. Let our foes cower before lightnings crackle. Sitten juostaa tauniin. Tässä saatana mitään muuta ole. Missä hemmettiin se tauni? Tästä missä. Ei vittu taas se tässä on. I shan't let them harm you. Mitä helvettiä, tuollakin oli joku luola. No joo, antaa olla. Antaa olla. Tää on ikävä kävellä, kun on niin paljon kamaa nyt päällä. Hengästyy niin pirun nopeasti. Ihan sekunti. Ihan sekunti. Have you forgotten something, Arisen? You're looking rather lost. Käydä vessassa. Sekunti, mä katselen mitä vitun viestejä tää on taas tullut.
Jaa, jotain vitun lätkäjuttuja. Eipä kiinnosta. Oi. It seems we already possess what's required of us. Niin. Saadaan miekka kuntoon kohta. Oi. Mä en tiedä, pitäisikö lopettaa tän questin jälkeen. Pitäis syödä sun muuta. Vittu kun se aika menee nopeasti. Kello on jo 5. 4 tuntia striimattu tänään. You'll never reach our destination if you continue in that direction, Master. You're back. Have you any glimmer coal for me? Look it all. This'll last us a good while. You've my gratitude. Kyllä. Brocker, we've got more glimmer coal. Now we can reignite the forge. Tisn't the forge what needs igniting, girl, but your fool ears. I've told you my smithing days ended when those monsters moved in. I've no use for glimmer coal anymore. I'm done, understand? I'll not hear another word about that rusted hunk of steel. If you're so keen to have it repaired, then see to it yourself. Now leave me be. My mattress. No, nainen hakkaa sitten. I was certain he'd pick up his tools again if we only had more glimmer coal. My apologies for putting you to all that trouble, sir, but mayhap your efforts needn't go to waste. I could try my hand at repairing that sword for Kyllä, you, if tees. you'd be agreeable. Way I see it, if old Brocker's the only smith with the skill to see it done, then I'm your best hope, being as I'm his apprentice and all. Well, what say you? Antaa I'm mennä. grateful for your trust, sir. You'll soon see your faith was well placed. May I not soon as 'twere. I fear I'm Kohtaan not saatana in the miekka true niin sense. mutkalla kuin olla ja I'll voi. be needing some time. Ihan se ja sama. Nyt ei enää vittu kiinnosta. Tää pakko saada se miekka jonkunnäköiseen. But I'll see it done all the same. You have my word. Mark me. This blade will be shining like a star by the time I'm finished with it. Cesara might be the dwarf's apprentice, but restoring that sword will be no mean feat. Is she truly up? I'm grateful for your trust, sir. Mayhap not soon as 'twere. I fear I'm a novice in the truest sense. I'll be needing some time. Ah, okei. Okay. No. I'm grateful for your trust, sir. Mayhap not. No, katsotaan. Mennään inniin vaikka ja sitten Ai, missä vittu ihan... Inni täällä. Okei, tästä eteenpäin. What business? Most of our guests are merchants, but you're different, eh? Only do take care to leave the room as you found it. If there's one thing Deposit.
Mä en tiedä mitä vittua nää tekee. Eiks nää jotain questia? Heitetään tonne sit. Noin. Can't suffer, 'tis untidy lodgers. Sitten restiin tosta. Getting proper rest is an important duty in its... Restiä morninkiin. I trust we've all inspected our equipment. Off we go then. A new day, a new perspective. Pitäisikö katsoa ne vocationit vielä tässä samalla? What the fuck is this place? Lupinakeippi. En jaksa lukea. Mikäs keippi tuo on? Aha, okei. Tollanen keippi. Katsotaan jos Akka on saanut valmiiksi. Most of our guests are merchants, but you only do take care to leave the room as you found it. If there's one thing I shan't suffer, 'tis untidy. Do come again. What business? Do come again. Do come again. Käydään kattoo sitä. Naikkonen ois saanut sen meidän miekan valmiiksi. I've never seen this sort of craftsmanship. How'd they work such a pattern into the blade? Hi there, Arisen. Forgive me, but I've made nary a lick of progress toward restoring that sword of yours. The blade's make is as intricate as 'tis beautiful. Suppose that's why these things ne'er see battle, eh? If I only knew how to create this pattern on the steel, mayhap the rest had come easier. What are you jabbering about now? Oh, you're looking at the work of a blaze hammer. 'Tis a process scarce employed, but one befitting the prestige of a regalia sword. Honestly, girl, you're no apprentice of mine if you can't figure out aught as simple as that. Sorry, Brocker. Must have slipped my mind. But if these patterns were the work of a blaze hammer, mayhap that's what it'd take to fix the blade. Niin, mehän joudutaan hakemaan joku vittu blaze hammeri. If you've not heard the term, 'tis where you heat your hammer to extreme temperatures by dipping it in magma. 'Tis hardly e'er used since the hammers like to cool afore you can forge aught with it. Brocker's explained the process to me, but I wonder if that's enough. It seems 'twill take a rather complex process to restore the sword, but I've no doubt that Sir Sara is up to the task. I suppose 'tis so. Knowing that the pattern's on the sword, suppose I'll sleep on it. Joo, no tehdäänpä nyt niin, että näin.
jatketaan ensi kerralla sitten, ehkä huomenna. Saattaa olla. Mutta se on hei. Kiitos ja seuraavaan kertaan. Se on moro.